Sallan kunta sijaitsee Koillis-Lapin alueella. Sallan kunnan pinta-alasta noin puolet on nykyään valtakunnan rajan takana Venäjällä. Sallan aluetta kutsuttiin ennen vanhaan Kuolajärveksi ja myös Lapin Sallaksi. Kuolasana on pohjoissaameksi kuolli, se tarkoittaa suomeksi kalaa. Ensimmäiset asukkaat Kuolajärven jokien ja järvien rannoille tulivat jo 1500-luvulla Venäjältä. Näitä asukkaita kutsuttiin tuolloin metsälappalaisiksi. 1500-luvun lopussa järvien ja jokien rannolle muodostui Lapin kyliä, joita kutsuttiin saameksi nimellä Siida. Lapin kylät jakaantuivat kotakuntiin ja niillä jokaisella oli oma riista- ja kalastusalue. Kuolajärven kylissä nykymuotoinen poronhoito yleistyi 1600-luvulla ja samaan aikaan alettiin viljellä maata. Kuolajärven alueen kylät kuuluvat 1700-luvulla Kuusamoon, joka oli ollut hallinnollinen pitäjä jo vuodesta 1675 alkaen. Tuohon aikaan Kuolajärven asukkaat maksoivat veroa Ruotsille ja Venäjällä. Kun Kuolajärven kylät liitettiin 24.10.1776 perustettuun Kemijärven kirkkopitäjään, veronmaksu Venäjälle loppui. Kuolajärvi erosi omaksi kappeliseurakunnaksi vuosien 1825-1840 vuosien aikana. Kuolajärven paikallishallinto perustettiin vuonna 1857 erottamalla siihen Kemijärvestä ja Kuusamosta yli 20 kylää. Kuolajärvi-nimi muutettiin Sallaksi vuonna 1936. Salla oli ennen muinoin harvaan asuttua seutua, sen kyliin ei ollut vielä 1800-luvulla maanteita. Kulkureittinä käytettiin pääasiassa järvien ja jokien lisäksi talviteitä ja kärrypolkuja. Ensimmäiset kunnolliset maantiet valmistuivat 1900-luvun alkuvuosien aikana. Sallan asukkaat olivat tulleet toimeen vuosisatojen ajan keräilytaloudella, kalastuksella, metsästyksellä, maataloustöillä, poronhoitotöillä ja metsätöillä. Aiempina vuosisatoina kuolajärveläiset vaihtoivat kalaa, riistaa, poronlihaa ja turkiksia elintarvikkeisiin, kankaisiin ja käyttöesineisiin. Maanviljelys yleistyi 1800-luvulla ja viljeltyä peltoa Sallassa oli 1930-luvulla jo reilut 1100 hehtaaria. Ennen Suomen itsenäistymistä Sallan asukkaiden vanhat heinätysmaat olivat rajan takana. Kun raja sulkeutui, heinestä ja kesälaitumista tuli puutetta. Poronhoito yleistyi Sallassa 1800-luvulla ja poroja oli 1900-luvun alkupuoliskolla jo lähes 15 000 eläintä. Porojen laidunmaat olivat ennen rajojen sulkeutumista osittain Neuvostoliiton puolella. Itsenäistymisen jälkeen raja sulkeutui ja poroja katosi paljon rajan taakse Neuvostoliittoon. Sallan alueella oli suuria savottatyömaita jo ennen itsenäistymistä ja ne suurenivat 1930-luvulla. Kuolajärven alueen suuret metsähakkuut työllistivät ennen talvisotaa satoja työntekijöitä tukkijätkistä autokuskeihin. Puuta kuljetettiin vuosien 1937-1939 välisenä aikana metsistä hevosten lisäksi pääosin kuorma-autolla ja traktoreilla. Sallan kunnan pinta-alasta puolet jouduttiin luovuttamaan Neuvostoliitolle talvi- ja jatkosotien jälkeen. Sallan pinta-ala oli ennen talvisotaa 11 854 neliökilometriä. Luovutetun alueen pinta-ala oli 5834 neliökilometriä. Luovutetulle alueelle jäivät muun muassa vanha kirkonkylä, noin sanottu Sallansuu, Kairalan
Korjan, Kurtin, Kuolajärven, Lampalan, Tuutijärven, Vuorijärven, Vuosnajärven kylät sekä kaukaisimpana Kirkonkylästä Sovajärven kylä. Vuorijärven kylä oli saman nimisen kirkasvetisen järven rannalla. Kylässä asuneet kertovat sodan jälkeen järvessä olleen runsaasti lohikaloja. Kirkonkylästä itään olivat Ylä- ja Alakurtti-nimiset kylät. Alakurtti sijaitsee Tuntsejoen varrella ja siellä on nykyään venäläinen sotilastukikohta. Kuolajärven kylä sijaitsee 35 kilometriä nykyisen valtakunnan rajan takana. Kirkonkylässä asui ennen talvisotaa lähes 2000 henkeä. Tätä aluetta kutsutaan nykyään vanhaksi Sallaksi. Sallassa asui vakituisesti vuonna 1938 7793 henkeä. Syksyllä 1939 Sallassa oli kirjolla noin 8300 henkeä. Heistä luovutetulla alueella asui noin 3738 henkeä. Sallan alueella työskenteli 1930-luvun lopussa savottatyömailla lähes 2000 liikkuvan väestöön kuuluvaa henkilöä, joita ei luettu sallalaisiin. Sallan kirkonkylässä oli ennen talvisotaa kunnantalo, kunnalliskoti, Kuolajärven säästöpankki, kansallisosakepankki, Pohjolan osakepankki, Sallan osuuskassa, yksityisten ja osuusliikkeen omistamia myymälöitä, Korhosten matkustajakoti, Sallan apteekki, valtion omistama sairaala, kaksi sairasmajaa, yksi Aholassa ja yksi Vuorijärvellä. Kansakouluja oli eri Sallan kylissä noin 21 ja kateettikouluja 2. Sallan vanhan kirkonkylän kupeessa oli 636 metriä korkea Sallatunturi ja sen eteläpuolella 656 metriä korkea Rohmoivan tunturi. Sallatunturilla kävi 1930-luvun lopulla vuosittain tuhansia turistia vaeltamassa, hiihtämässä ja laskettelemassa. Sallatunturia ja vanhan Sallaan aluetta kutsuttiin tuolloin hiihtäjien paratiisiksi. Turistia varten vuokrattiin kaksikerroksinen asuinrakennus matkailumajaksi Sallan keskustaan ja yksi pienempi maja rakennettiin Sallatunturiin. Sallan ensimmäinen luterilainen kirkko rakennettiin Lampelan kylään. Se oli huonokuntoinen rakennus ennen talvisotaa. Sallan Kuolajärven kirkonkylään valmistui Engelin suunnittelema kirkko vuonna 1838. Kirkko tuhoutui talvisodan alussa joulukuussa 1939 suomalaisten sotilaiden sytyttämänä. Samalla lähes kaikki Sallan kirkonkylän rakennukset poltettiin. Kirkon vieressä oli vanha Sallan hautausmaa. Uudempi hautausmaa oli reilun kiven heton päässä kirkosta idän suuntaan. Uuden hautausmaan itäpuolella oli rajavartioston kasarmit. Sallassa toimi vapaussodasta lähtien aktiivinen suojeluskuntaosasto. Suojeluskunta osallistui vuonna 1922 läskikapinaksi kutsutun ryöstöalun selvittelyyn. Suojeluskunta sai oman suojeluskuntatalon 1930-luvulla vanhan Sallan kirkonkylän. Se tuhoutui tulipalossa talvisodan alussa. Sallaan sijoitettiin 1920-luvulla Lapin rajavartioston yksi komppania ja sen esikunta toimi Sallan alueella vanhassa rakennuksessa kirkonkylässä. Uusi sotilaskoti Sallaan valmistui juuri ennen talvisotaa keväällä 1939. Sotilaskoti tuhoutui talvisodan alussa 1939 tulipalossa. Jatkosodan aikana keväällä 1945 valmistui uusi sotilaskoti Sallan keskustaan. Se jäi rauhanteossa Neuvostoliitolle. Sallan rajavartioston kenttävartioasemia oli muun muassa Tuutikylässä, Kurtissa, Lampelassa ja Vuorikylässä. Sallan
alueen taistelut talvisodan aikana olivat kovia. Sodan ensimmäisten päivien aikana pääosa Sallan alueen rakennuksista tuhoutui tulipaloissa ja tykistötulessa. Kirkko, kansakoulu, rajavartioston rakennukset, sadat kodit tuhoutuvat talvisodan aikana. Myös Sallan uusi sairaala vahingoittui talvisodan tykistötulessa. Talvisodan alla Sallan suunnalla puolustautuvat Lapin ryhmään kuuluneen Sallan rajakomppanian lisäksi erillinen pataljona 17, erillinen pataljona 25 ja jalkaväkirykmentti 40. Hyökkäjinä olivat Neuvostoliiton 9. armeijakunnan 122. ja 88. divisioona. Rajalle sijoitettuna ollut erillinen pataljona 17 vetäytyi talvisodan ensimmäisten päivien aikana Kelsikäisen tunturin tasalle. Osasto joutui perääntymään 3. joulukuuta 1939 jo Kuolajärven rannan viivytysasemiin. Ne sijaitsivat noin 2 kilometrin päässä kirkonkylästä itään. Tuossa vaiheessa etulinjaan vaihdettiin levossa ollut erillinen pataljona 25 miehet. Joulukuun 8. päivänä suomalaisjoukot joutuivat vetäytymään Sallan vanhaan kirkonkylään saakka, ja samana päivänä pääosa Sallan kirkonkylän rakennuksesta sytytettiin palaamaan. Joulukuun 10. päivänä neuvostojoukot hyökkäsivät kirkonkylään panssareiden tukemana, ja kirkonkylää puolustaneet suomalaisosastot joutuivat perääntymään seuraavalle puolustuslinjalle Murtovaaraan saakka. Vihollisen painostuksen alla ilman tykistön ja panssarintorjunta-aseiden tukea taistelleet suomalaisosastot vetäytyvät joulukuun 11. päivän aikana Märkijärven kylän saakka. Vihollisen panssarivaunien tukema hyökkäys saatiin pysäytettyä vasta Kemijärven itäpuolella sijaitsevan Joutsijärven alueella. Tuossa vaiheessa puolustusvastuun otti uudelleen koottu osasto Roininen. Samalla saatiin tulituoksi kenttätykistörykmentti 9 6. patteristo. Joulukuun alkupuolella Neuvostoliiton 273 vuoristodivisioona eteni nopeaan tahtiin Pelkosenniemelle saakka. Sen etenemistä hidasti ja pysäytti suomalainen jalkaväkirykmentti 40 ja erillisen pataljona 26. ensimmäinen komppania. Tammikuun alussa 1940 Lapin ryhmä aloitti hyökkäyksen neuvostojoukkoja vastaan pakottaen ne perääntymään nykyisen rajan taakse aina Märkäjärvelle saakka. Talvisota päättyi 13. maaliskuuta 1940 ja pääosa rajan taakse jääneiden kylien asukkaista jäivät asumaan nykyisen Sallan alueelle. Jatkosodan taistelut Sallan suunnalla alkoivat 1. heinäkuuta 1941 saksalaisen 169. divisioonan sekä 6. vuoristodivisioonan Nord-toimesta. Suomalainen 6. divisioona avusti hyökkäystä Kuusamon suunnalta. Saksalaisjoukot hyökkäsivät pääteiden suunnassa nykyisen Sallan ja Savukosken teiden suunnissa. Suomalaisosastot tukivat saksalaisten hyökkäystä koukaten vanhan Sallan alueelle Kuusamon koillispuolelta. Neuvostojoukot olivat linnoittaneet vuosien 1940-41 aikana vahvasti 1940 rauhassa perustetun raja-alueen sekä vanhan Sallan kirkonkylän alueen. Sallan suunnalla hyökänneet saksalaisjoukot kärsivät sodan ensimmäisinä päivinä noin 2200 miehen tappiot kaatuneina ja haavoittuneina. Hyökkäys pysähtyi ensimmäisen kerran jo rajalinjalla. Lisää tappiota tuli saksalaisjoukolle vanhan Sallan valtaustaistelussa. Suomalaisosastot kärsivät ensimmäisen viikon aikana korpitaistelussa 405 miehen tappiot kaatuneina ja haavoittuneina. Eniten tappioita suomalaisille tuli 10. heinäkuuta Kairala-Mikkola-alueella. Tuolloin kaatui tai haavoittui lähes 400 suomalaista. Saksalaisten ja suomalaisten joukkojen hyökkäys pysähtyi 18. syyskuuta Voitajoen ja Vermajoen alueelle, jossa oli neuvostojoukolla vahvat puolustusasemat. Tämä jokilinja vakiintui asemasodaksi ja saksalaisosastot olivat siellä syksyyn
1944 saakka. Suomi ja Neuvostoliiton tekivät välirauhan 4. syyskuuta ja sen jälkeen Suomen ja Neuvostoliiton taistelut päättyivät. Suomalaisjoukot määrättiin Lappiin ajamaan saksalaisosastoja pois Suomen alueelta. Kesällä 1944 Sallan itäpuolella Vermajoella oli saksalaisten 169. ja 163. divisioonat. Miehistövahvuus syyskuussa 1944 oli vajaat 17 000 miestä. Vastaavasti Neuvostoliiton 19. armeijalla oli Vermajoen linjan alueella noin 34 000 sotilasta. Neuvostoarmeija aloitti hyökkäyksen Vermajoelta Sallan suuntaan 9. syyskuuta 1944. Lokakuun alkuun mennessä saksalaiset osastot olivat perääntyneet jo Märkijärven tasolle saakka. Syksyn 1944 aikana taistelut Sallan alueella päättyvät ja kevääseen 1945 mennessä saksalaisjoukot vetäytyivät Lapista Norjan puolelle. Lapin sodassa 1944-45 kaatui lähes 800 suomalaista, 264 miestä katosi ja lähes 3000 miestä haavoittui. Saksalaisten tappiot Lapin sodan aikana oli noin 1000 kaatunutta, 2000 haavoittunutta ja 1300 vangittua sotilasta.